Onko Bootilla ja muilla secondhand alustalla oikeasti hirveästi eroa? Mä lupaan. 5 asiaa, josta sä hyödyt Bootissa. Listaa sun kaikki tuotteet, mitä sä haluat myydä yhdellä kerralla. Eli ota vaan kuvia peräkkäin, sit Boot luo ne listaukset automaattisesti. Toinen on ovelta ovelle tunnissa. Eli jos kaipaat jotain hyvin kiireellisesti, niin älä mene kauppaan, älä osta uutena. Kato, löytyykö se jonkun naapurin vaatekaapista käytettynä. 3, eli mistä tää kaikki alkoi. Tehdään sun nettiostoksista myyntilistaukset automaattisesti. Eli jos oot shoppailu paljon netissä, niin kaikki ne myyntikelpoiset tuotteet, mitä sä oot ostanut, sä voit yhdistää sun Boot-tilille, niin sä vaan painat ja laitat ne myyntiin. Se on helppoa. 5 on se, että voit jakaa kaverille 10 euroa ja ne voi jakaa sulle 10 euroa. Kantsii hyödyntää. Sun profiilinimi on sun promokoodi, minkä sä voit antaa. Meidän tavoite on tehdä kaikista second-hand myyjiä, koska uskotaan, että about kaikki vaatteet ja tavarat, mitä me tarvitaan, on jo luultavasti tuotettu. Ne vaan lojuu jossain jonkun vaatekaapissa, niin tule mukaan vapauttamaan nämä vaatekaapit ja sun vaatekaappi. Tervetuloa. Kiitos, hei!